Kiitos ystävät, olen varma, että minua vaivataan, mutta minun täytyy vain vastustaa kiusausta lakata olemassa. Minulla ei ole lapsia kansanmurhaajalle, enkä yksinkertaisesti voi odottaa uhkaavaa myrkkyä, joka haluaisi tuhota meidät, jatkaa sitä perintöä, joka tuhosi meidät ja muutti meidät suvuksi. Joten älä sure minun puolestani, rakas konservatiivinen kommunisti. Yhden kuin sitä, toveri kommunisti, fanaattinen fasisti, hyvä humanisti, kidutettu trotskilainen vasemmistolainen, mahtaileva arabialainen tai antisemitisti, jota nykyään kutsutaan antisionistiksi. Ja annamme anteeksi eripuraisuuden lietsoja sosialisti, etten asettunut uhriksi listalleksi, iskulauseiksi sunnuntain suureen protestiin. Olen tappanut itsessäni idealistin ja tarkoittanut kodistani optimistin ja pessimistin. Minulla on jäljellä vain yksi isti. Voit kutsua minua miksi haluat. Selviytyäkseni kutsun itseäni mieluimmin realistiksi. Tämä oli tämä israelilainen osuus tästä. Nyt tulee varsinainen hengen johtavuus teille kohotus. Sellainen aamun kohotus nyt, joka jälkeen lähdette sitten oikein reipaimmin seminaariin. Ja tämä kohotus on Lauri Viidan runo Luominen. Kuunnelkaa sanomaa. Avaruus. Ikuisuus. Taivas täynnä aurinkoja. Meri täynnä pisaroita. Aallon alla aallouus. Tuuli. Tuuli vaellaa. Uumenista ajan aineet, puhki maailmoiden aineet, suuri, suora, yksinäinen vuoren huippu kohoaa. Vyönä eltovaa laineet, päästä kohtaan kruunu jäinen, hartioita pilvet pyyhkii, ilma nyhkii. Vaiti seisoo jättiläinen, katse piti ulappaa. Kerran vuoren voima rieltä. Tuhat kertaa tuhat vuotta laavan lieskan yöllä halvoi, tuhka ryönyt salavoi. Tuhat kertaa tuhat vuotta varjot häilyi, loinut liehui, aalto kiehui, tulta joi. Etten alla, etten päällä, tehtiin kerran työtä täällä, kunnes aine elää halvoi. Levää, limaa kerroksittain. Koralla ja miljoonittain luotiin kunnes alta meren verkalleen nousi ihme. Luun ja meren, uiva riuttakalmoinen. Tuhat kertaa tuhat vuotta. Mitään ei voi tehdä suotta. Nähkää, kuinka siihen hennoin verho kantaa kultaa heteen. Nähkää, kuinka paaka lennoin albatrossi syöksyy veteen. Nähkää, kuinka palmun siemen pitkin pitkää meren selkää tähtinässä vaikaa. Katsokaa ja ihmetelkää. Kenen myrskyyn käydä pelkää sille hyvän toivon mielen kerran tarjoamaan mermaa. Tähkää. Kuinka äärtä lailla, vilja vuojuu vieden lailla. Kuinka lauma, pilven lailla, arvon halki vaeltaa. Elämä on ihmeellinen. Kuulkaa, laulu graniittinen. Nähkää, lintu teräksinen huippuvuorten päällä. Pyhä liikkuu henkitään. Mitä ei voi silmin majoin nähdä, siitä unta nähdään. Aina uuden aamun eteen luojan kämmen tuutii tähkää.
aina sataa kulman eteen laskut arkin rakentajani. Et eläintä puu, kaikin soluin, sydämin uskon, tahdoin jotakin, niin se kerran tapahtuu. Tuhat kertaa tuhat vuotta. Mitään ei voi tehdä suotta.